Niklas Nordblad, kerrotko, mitä te teitte täällä ulkona äsken? Joo, oltiin asentamassa uudet viitat tähän väylälle, tähän sisääntuloväylälle, tähän Störsvikin venesatamaan. Millaiset viitat tähän tuli? Tähän tuli nyt uudet viralliset pohjois- ja eteläviitat, kun aikaisemmin oli tämmöiset venesataman itse laittamat pojut, vaan mitkä merkkasivat sitä väylän reunaa, niin nyt tähän tuli niinku viralliset viitat. Kumpi viitta on pohjoisviitta ja kumpi on eteläviitta? No toi, mikä yläpäästä on musta, niin se on pohjoisviitta, ja se, mikä on alapäästä musta, niin se on eteläviitta. Miten tämä vaikuttaa veneiden liikkumista tässä väylällä? Joo, ei se oikeastaan vaikuta mitenkään, mutta se, että nyt kun ensimmäistä kertaa tulee tähän ja tämä uusi viitotus, niin on hyvä huomioida, että on vähän niin ulkonäöltään vähän muuttunut, mutta että normaalien merenkulkusääntöjen mukaan mennään.